Iiro Äijö, vaikea peli teille tänään kotona, 3-0 tappio. Mitä sanoisit, mitä sä näet tämän ottelun tänään? No 3-0, ei siinä paljon selittämistä ole, että KPV oli ton verran parempi kuin me. Et oli paljon terävämpiä irtopalloisia, kaksikappailuisia, ja ansaitsi 3 pistettä, että ei mitään selittämistä. Tästä teidän ottelut jatkuu kuitenkin tuolla ylemmässä loppusarjassa tästä tappiosta huolimatta, niin millä eväin lähdetään sitten haastamaan noita sarjan parhaita joukkueita? No, nyt tästä ainakin täytyy parantaa tuot. Et toivottavasti tämä nyt oli yksi ohipeli. Ollaan mun mielestä hyvin pelattu nyt valmentajavaihdoksen jälkeen, ettei ole tappio tullut. Tämä oli ensimmäinen tappio sen jälkeen. Et uskon, että pystytään haastamaan, mutta täytyy kyllä parantaa tästä vielä. Tosiaan te kohtaatte vielä KPV tällä kaudella, joten varmasti jää vielä paljon maksettavaa tuohon tulevaan kamppailuun. Kyllä varmasti. Että en tiedä, miten muut pelit on tänään päättynyt, ketä siellä pelaa, mutta kovia tiukkoja pelejä ihan varmasti, ja mä uskon, että me pystytään kyllä pistää kampoihin ja voittaa ottelut siinkin. Jees, kiitti Iiro ja tsemppi jatko. Kiitos paljon. Santeri Mäkinen, teillä iloiset tunnelmat joukkueessa näyttäisi olevan tällä hetkellä ja tulitte tekemään sen, mitä pitikin tänään. Mitä sanot ottelusta? Joo, tärkeä voitto oli, että eka puolen aika oli ehkä vähän ailahteleva, vaikka nyt meitsi saa ne pari byyriä siihen aika äkkiä, mutta sitten tokalla puolella parannettiin kyllä ihan huomattavasti, että prässipeli onnistui aika hyvin tai tosi hyvin suoranaisesti, ja että aika hyvä suoritus meillä. Olit itse vahvasti mukana tänään, teit 2 maalia ja sitten vielä hankit tuon rankkari tuohon noin, niin ja oot saanut tässä loppukautta kohti enemmän ja enemmän vastuuta, niin miltä se on tuntunut päästä tuonne kentälle painelle? Totta kai se tuntuu hyvältä, että se on mukava aina auttaa joukkuetta, ja varsinkin nyt kun päästä kentältä maaleja, niin kyllä se tuntuu hyvältä. Millä ajatuksilla lähdetään tästä sitten tuonne ylempään loppusarjaan, minne te nyt tästä jatkatte? No, hyvillä fiiliksillä mennään voittamaan jokainen peli taas ja nostaa liigaa. Selvä homma. Kiitos ja tsemppi jatko. Ees, kiitos.